Kiitoksia Ilmo. Ja, olen siis Eveliina Saari ja aloittanut maanantaina tässä kahden ohjelman osapäiväisenä vetäjänä. Että tässä on selvä tehostus meneillään tuolta Suomen Akatemiasta, että yhden ohjelman koordinointi ei riitä, pitää yhtä aikaa koordinoida kahta, mutta tulen siihen ja avaan tätä ohjelmatasoa tässä kohta. Olen itse taustaltani aikuiskasvatustieteilijä, ehkä sopivan tämmöinen geneerinen tiede ymmärtämään nyt näitä molempia kenttiä. Ja olen itse tutkinut myös sosiaali- ja terveydenhuollon systeemisiä innovaatioita, ollut aiemmin VTT:ssä. Ja nykyään olen Työterveyslaitoksella ja siellä erityisesti tutkinut sitten työntekijälähtöistä innovaatiotoimintaa julkisella sektorilla. Sitten minulla on dosenttuuri Jyväskylän yliopistossa aiheen aikuiskasvatus ja oppiva organisaatio ja kehittävä arviointi. Eli tässä vähän taustaa. Mut lähdetään tästä liikkeelle vielä muistutuksena, että tämä strateginen tutkimus on rahoitusinstrumenttina uusi. Se nyt painottaa erityisesti tätä, että lähdetään liikkeelle näissä hankkeissa yhteiskunnallisesta kysymyksestä, joka on tällä hetkellä meneillään Suomessa. Eli se on tarve lähtöistä ja sen tulee tämän tutkimuksen tähdätä yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen hyvin vahvasti. No, nämähän on freimattu kyllä hyvin. Hyvin nämä on valtavan seulan läpikäynyt hankkeita ja teilläkin on tämä osaavan työvoiman varmistaminen sote-murroksessa todella pureutuu juuri tähän. Mut samanaikaisesti tutkimuksen on oltava tieteellisesti korkeatasoista ja tuottaa ihan ratkaisuja, eli käytännön ratkaisuja näiden kysymysten selvittämiseksi. Ja lisäksi tämä hanke vaatii tällaista jatkuvaa tiedon tuottajien ja hyödyntäjien välistä yhteistyötä, jota varten rakensitte tämän vuorovaikutussuunnitelman. Ja minä ohjelmanjohtajana tulen erityisesti nyt auttamaan teitä tässä tämän yhteiskunnallisen näkyvyyden ja vaikuttavuuden aikaansaamisessa. Et sinänsä tiede ei ole mikään erillinen saareke ollut tähän mennessäkään yhteiskunnassa. Me kaikki ollaan tehty soveltavaa tutkimusta tähän mennessä, mutta voisi sanoa, että mikä on uutta, on ehkä tämä kiihkeys ja rytmi, millä tieteestäkin odotetaan niitä ratkaisuja. Eli ei voi odottaa sinne hankkeen loppuun. On koko ajan vuorovaikutettava. Ja nyt sitten tullaan näihin kahteen ohjelmaan. Se ei tietenkään sattumaa, että juuri nämä kaksi ohjelmaa, osaavat työntekijät, menestyvät työmarkkinat ja terveys, hyvinvointi ja elämäntavat, että heillä on yhteinen koordinointi. Eli jos ajatellaan osaavat työntekijät, menestyvät työmarkkinat, mitä se pyrkii saamaan aikaan, on osaava työntekijä, joka pärjää tässä työelämän murroksessa, joka on ainakin minun elinaikanani ihan ennalta näkemätön. Eli se koskee tämä teknologinen murros, digitalisaatio, robotisaatio, joka mahdollisesti kadottaa jotain töitä kokonaan ja tulee haaste sille, että kuka sen uuden työn keksii, miten uusiin osaamisvaatimuksiin saadaan nopeasti työvoimaa. Sitten tämän terveys, hyvinvointi ja elämäntavat fokuksessa on tietysti ultimate tavoitteena saada aikaan hyvinvoiva kansalainen. Viime kädessä jopa sellainen, joka ei tarvitse koskaan sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja, vaan hän pitää huolta itsestään. Ja nämä hankkeet tämän ohjelman alla kehittää sellaisia interventioita ja ratkaisuja, jotka tuuppaa ihmisiä pitämään huolta itsestään. Ja nyt nämä on tietenkin systeemisesti vuorovaikutuksessa keskenään osaava työntekijä. Sekä työntekijän että kansalaisen rooli on tällä hetkellä
palvelujen käyttäjänä todella isossa muutoksessa. Itse asiassa joitain asioita siirtyy tuolta työn tekemisen palvelujen tarjonnasta sinne käyttäjille itselleen sen digitaalisten uusien välineiden myötä. Eli kansalaistenkin digitaidot on koetuksella. Ja kun mä yhden keskustelun olen käynyt Ilmon kanssa, niin sijoittaisin sen perusteella tämän COPE-hankkeen juuri tähän näiden molempien ohjelmien mielenkiintoisesti näiden rajapinnoille. Eli te tuutte olemaan tämmöinen sillanrakentajahanke eräällä tavalla, että tämä tulee koskettamaan molempien ohjelmien hankkeita, ja sen takia kannattaa verkostoitua ihan tutkijatasolla, katsoa mitä siellä on meneillään. Te voitte hyötyä siitä. Ja sanotaan esimerkiksi, on joitakin poikki, molempien ohjelmien poikki kulkevia teemoja, kuten maahanmuuttajien kotiutuminen sekä työntekijöiksi että kansalaisiksi tulee olemaan sellainen läpileikkaava teema, jossa maahanmuuttoa tutkijat kannattaa olla hankkeiden yli toistensa kanssa tekemisissä. Eli kannustan siihen. Nämä hankkeet eivät ole siiloja. Ja tässä vaan nopeasti näytän nyt tämän verkoston, joka on siellä akatemian sivuillakin. Eli tässä on molemmissa ohjelmissa siis 4 hanketta eri puolilta Suomea, ja niissä on vähän erilaisia kärkiä. Itse olen myös tuolla Fiksu työ alustatalouden aikakaudella Anne Kovalaisen johtamassa konsortiossa mukana, joka on hyvin myös tulevaisuuteen suuntaava. Ja meillä on myös sosiaali- ja terveyspalvelut, erityisesti erikoissairaanhoidossa, niin kohteena siellä. Yhteisiä kohteita löytyy. Ja ammattirakenteen muutos haastaa osaaminen, Etlan vetämä, ehkä enemmän vähän makrotasommalla liikkuva hanke, osaaminen, koulutus, tulevaisuuden työelämä, siellä myös yritetään saada aikaan uudenlaista osaamista, ja tulee olemaan tämmöinen iso valmennusinterventio. Ja sitten terveys, hyvinvointi ja elämäntavat, siellä on näitä kansalaisia siis hyvin elämäntapoihin tuuppaavia hankkeita, ja otsikoista jo näkee vähän sitä rajausta, eli siellä on Stop Diabetes, tiedosta ratkaisuihin, näyttöön perustuvaa terveyden edistämistä työpaikoilla, joka on nimenomaan työikäisiin kohdistuva ja osallistava terveyden hyvinvoinnin edistäminen, Marja Vaaraman johtama, ja sitten on vielä enemmän lasten nuorten kentällä tietoisuus, ennaltaehkäisy, varhaiset interventiot lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisessä. Kunhan tämän työn tässä aloitan ja perehdyn näihin hankkeisiin syvemmin, niin myös minä voin sieltä niitä siltoja teille rakentaa ja hankejohtajien kautta ja vuorovaikutusvastaavien kautta esittää tällaisia yhteydenottopyyntöjä jopa. Mutta tosiaan tällä viikolla olen aloittanut, että vielä en ole ihan syvällä näissä. Lopuksi mä toivottaisin teille hyvää tutkimusmatkaa COPE. Et todella kiinnostava hanke, ja olen täällä tänään mukana vuorovaikuttamassa teidän kanssa ja osallistumassa Learning Cafeen.